Sama. Se on verran kova nälkä. Kiitoksia. No niin. Ja pitää miehen syödä, että jaksaa. Mutta aika jäätävän hyviä nää. Semmonen tuli tässä nyt mieleen, kun purasi tätä lihajalosten makkaraa, että Mariehamn IFK on tulos vierailulle ja suuret persoonathan yleensä, huikeat persoonat, jalkapallotaiturithan tarvii ravintoa. Ensimmäisenä tulee sellainen herra mieleen kuin Forsse. Ja kun tässä on nyt kuitenkin tamperelaisittain, toivotetaan hänet sekä koko joukkue kohteliaasti tervetulleeksi Tammelaan sunnuntaina, nauttii sekä makkaroista että ennen kaikkea loistavasta jalkapallovihteestä, niin pitääköhän varmaan tilata niillekin vähän lisää. Anteeksi, saisiko saman tien parikymmentä? Onnistuu. Tässähän näyttäisi melkein sen verran jo olevan. Niin. Ota koko kattila. Joo, uskallaks mun kantaa? Ota tuolla kiinni, niin se on... Mä lähden tän kanssa. Mä vien tonne koppiin. Hyvä.